Terveisiä tästä Hämeenlinnan matkaparkista, että tässä nyt oltiin toinen yö, kun käytiin tuossa Hämeenlinnassa ja haluttiin sähköä ja muuta. En tiedä, olisiko Tiirion AP siellä tai jossakin saanut vähän rauhallisemman yön. Tässähän pelataan siis korista ja kaikkia kolme asti yöllä ja autot revittelee ja muuta tuossa Tokmannin parkkipaikalla ja muualla. Ja 16€ sähköllä. Katsotaan vähän tätä aluetta. Ei, täällä on nää reunapaikka ja siinä uimahallin parkkipaikka, mikä on yölläkin käytössä. Siinä käy nuorisoa sitten ajelemassa autolla ja lähtee tuohon rantsuun. Yhden aikaakin yöllä vielä lähtee porukka istuskelemaan hyttysten sekaan tuonne rantaan piknikkoreen kanssa ja muuta. Ja siinä on Tokmannin parkkis, missä keulitaan ja vedetään vähän paskarinkiä ja poltetaan kumia autoilla. Ja niin kuin näette, niin tässä ei ole mitään mutta tämmönen puoli metriä korkea aita ja mietin, että jos tämä Hämeenlinnan kaupungin ylläpitämä, niin jonkunlainen puska tuohon aidan taakse olisi ihan niin kuin silleen hauska. Ensimmäisenä yönä tosiaan tuli tuommoinen sirkus tuohon yhden aikaa yöllä, rupesi kolistelemaan tuossa varmaan 2:30 asti ja 6:55 aamulla alettiin paaluttaa telttapaalua tuohon vitun kenttään ja aika meteli oli ja putkia kolisteltiin ja muita ja laitoin matkaparkille sitä vähän niinku palautetta, että en kyllä ehkä välttämättä täyttä hintaa 16€ haluu nukkuu maksaa siitä, jos tämmöstä tapahtuu. Siellä on meidän pajamajat, mitkä haisee ihan helvetin kauhealta. Tai no, nyt ne on ihan ok, jos niitä ei käytä, mutta sit kun sä vedät sitä vessaa tai pumppaat sitä pumppua, niin sit se rupeaa haisee. Ei ole varmaan tyhjennetty vähän aikaa ja muutenkin rupeaa olla aika ihan ikuisia vanhoja pajamajoja. Sitten meillä on vesipiste tuolla kodalla tai mikä grillikatos onkaan tai tommonen koppi, niin siellä on vesipiste, avaimet on tuolla lukkojen takana ja siinä on nyt noin vissiin, en ole ihan varma, onko siellä vieläkin toi sirkuksen vesiletku kiitossa vesipisteessä, että en tiedä saako se edes vettä. Muutenhan tää on tämmönen, siinä on kuntoilu, tommonen alue, missä porukka istuu sitten yöllä ja tuossa penkellä ainakin istuu porukkaa yöllä ja siinä on koripallokenttä, missä porukka pelaa sitten 4 asti aamulla korista. Ja tää on ihan tämmönen avonainen kenttä. Mutta halusin pitää nyt eilen ihan huoltopäivän ja ladata kaikki powerbankit ja kaikki täyteen ja pitkin hampain maksan 16€ sit siitä, että ajattelin, että tää mä olin ensin siis tuolla ihan tuolla reunapaikalla, missä toi vihreä nuppi on tuolla. Ajattelin, että tää on ehkä vähän rauhallisempi, mutta ei se nyt ehkä niinkään ollut. No, kyllä mä nukuin paremmin, mutta ei tää nyt mikään kovin kummonen oo. Tässä ei kenttää, tai siis on mitään puskaa tai mitään, että se on vähän perseestä. Isoja paikkoja, 12×12 metriä suurin piirtein, että sinänsä ihan hyviä. Tähän kun sais puskat ympärille ja vähän fasiliteettiin parannettu, niin taas hyvä. Tossa tuli yksi retkeily Mersulla tuohon vastapäiseen paikkaan. Ja siinä oli joku paikallinen pyöräilijä kävi sanomassa tai keskustelemassa, niin se sanoi, että täällä on aikaisemmin ollut paremmat fasiliteetit. Eli näiden pajamajojen tilalla on ollut joskus vissiin, äsken siinä mitkä matkaparkki.comissa on se kuva, niin tässä on nyt vissiin ilmeisesti ollut ihan tommonen niinku parakki, missä on ollut vissiin ihan vesisuihkut ja vesivessat. Sitten ne on korvattu tämmöisellä jostakin alennusmyynnistä saanut pajamajoilla. Ja tässä on tää keski, tämmönen kulku, missä porukka kulkee sitä aika hyvin yötä päivää. Ja tuolla on yksi tommonen reikä kanssa. Ja se oli, ihmetteli sitä, että miksi porukka ei jaksa kävellä tuolta nurmikon tuolta puolelta, mutta ne nyt pomppii, mistä pomppii. Tuostakin kävelee porukka ja sitten menee tuolta mun auton takaa. Meni ihan kiinni autossa yöllä ja illalla. Pajamäät on tosiaan lukossa, että pelkästään matkaparkin käyttöä. Pisuari ei ole käytössä. Pöntöt on mitä on. No tässä on vielä. Ja sitten tosta kun pumppaat vettä ja huuhtelet, niin sit alkaa haju. Ja tätä vettä kun käytät ja peset kädet, niin sun kädet haisee ihan kemikaaliselta pesuaineelta ja ulosteelta. Eli en suosittele käyttää vettä täältä. En tiedä,
kannattaako tuota käsidesiäkään hirveästi käyttää. Ehkä kannattaa vaan ottaa omasta autosta käsidesit ja, tai vedet, pestä kädet sitten. Tässä kannattaa tehdä sillä tavalla, että kun on käyty tarpeella, niin sitten ovi auki ja pidät ove auki ja sitten nyt se rupeaa haisee sitten ihan saatanasti.